Hei, tämä on mun graduseminaarin B-esitys. Se varsinainen esitys on pidetty 4.12.2025 Turun yliopistolla Quantumin auditoriossa, mutta tää on nyt esitys, minkä mä pistän YouTubeen tästä samasta asiasta. Graduseminaarista sen verran A-esitys on tarkoitus olla käytännössä ryhmäopponointi jollekin jo olemassa olevalle gradulle. Eli sitä ei esitetä yksin ja sen takia en sitä erikseen laita YouTubeen. B-esitys on suunnitelmaesitys ja C-esitys on valmiin tai lähes valmiin gradun esitys. Mennään näin asiaan. Eli kyseessä on logiikan LQ-täydellisyys. Virallinen nimi on ylinumeroituvuuskvanttorillisen identiteetillisen ensimmäisen kertaluvun predikaattilogiikan täydellisyys. Eli hajotetaan tämä asia palasiksi. Mikä on LQ? LQ on identiteetillinen ensimmäisen kertaluvun predikaattilogiikka, johon on lisätty ylinumeroituvuuskvanttori Q. Eli joo, logiikka on toki matematiikan ala, mutta myös nimitys kielelle samalla tavalla kuin meillä on vaikka sana algebra ja sigma-algebrat ja sun muut. Niin meillä on myös ajatus siitä, että meillä on yksittäinen logiikka, jota voidaan tutkia. Siinä on objektikieli, tässä se on LQ, jota tutkitaan, ja metakieli, millä sitä tutkitaan tai analysoidaan. Metakieli on tässä gradussa suomen kieli, joilla on lisämerkeillä. Vähän vastaavasti, kun logiikan peruskurssilla opetetaan, niin objektikieli on mitä tutkitaan, metakieli on vähän niin kuin se, että jos sä menet opiskelemaan englantia, niin sä opiskelet sitä aluksi suomeksi, jos sä osaa englantia, koska sä tarvitset jonkun kielen, minkä kautta sä käsittelet sitä toista kieltä. Tarkoitus ei ole opetella puhumaan suomea englanniksi tai englantia suomeksi, niin kuin rallikuskit tekevät, vaan tarkoitus on enemmänkin se, että meillä on joku tapa käsitellä kieltä ilman, että me käsitellään sitä sen kielen itsensä kautta. Siihen sisältyy looginen aakkosto, mikä on miltä tahansa logiikan kurssilta varmasti tuttu. Eli noita kolme konnektiivia, ei, tai ja. Eli se kolmas konnektiivi on ja sen takia se on hassu lausua. Lyhennyksenä myös implikaatio ja ekvivalenssi. Sitten on kvanttorit, niistä lisää myöhemmin. Yhtäsuuruusmerkki, josta tulee toi identiteetillinen osa tuohon nimeen, eli meillä on yhtäsuuruusmerkki käytössä. Sulkijat kertoo, että missä järjestyksessä asiat kannattaa lukea, mitkä kokonaisuudet on sidottu keskenään, ja sitten meillä on tietenkin pilkku. Ja sitten toi numeroituva määrä yksilömuutturia on merkityksellinen, mutta mennään siihen myöhemmin. Siinä sisältyy symboliaakkosto S, eli kaikki nämä matematiikan perusklassikot. Ja jokaisella tämmöisellä funktio- ja relaatiosymbolilla on myös paikkaluvut. No mitä on ylinumeroituva Q? Joukko S on numeroituva tarkalleen silloin, kun on mahdollista muodostaa injektiojoukosta S luonnollisten lukujen joukkoon N. Ja nyt ideana on se, että me halutaan sanoa, että joukot on yhtä suuria, koska erilaiset äärettömyydet ei välttämättä ole yhtä suuria. Eli pelkästään intuitiokin varmasti sanoo, että jos meillä on kaikki luonnolliset luvut, niin se ei ole yhtä iso kuin koko lukusuora, koska konkreettisesti ei voida muodostaa viektioita. No miksi just injektio, jos kerran kyseessä on se, että halutaan yhtä suuret lukujoukot? Tässä kyse on siitä, että kun me voidaan muodostaa injektio, niin me voidaan sanoa, että kyseessä on yhtä suuri tai pienempi joukko kuin luonnolliset luvut. Eli pienemmätkin joukot hyväksytään, myös äärelliset joukot. Jos meillä olisi viektio, niin me ei hyväksyttäisi äärellisiä joukkoja, vaan yhtä suuret äärettömyydet kuin luonnolliset luvut. Jos joukko ei ole numeroituva, se on ylinumeroituva. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä injektiota ei voida muodostaa. Ja tällöin on kyseessä lukujoukko, joka on suurempi kuin luonnolliset luvut. Esimerkki tästä on reaaliluvut, ja siitä Cantorin diagonaaliargumentti on se, miten se yleensä osoitetaan ja todistetaan. Ja sitä en tässä käy läpi. Oletan sen tutuksi kaikille. Tavallisten kvanttorin lisäksi määritellään Q. Universaali kvanttori on tuo väärinpäin oleva A, ja tarkoittaa, että kaikilla, vaikkapa X, pätee joku väite P. Eksistenssikvanttori, eli tuo väärinpäin oleva E, eli on olemassa vähintään yksi X, jolla jotain pätee.
Jos siinä olisi huutomerkki perässä, tarkoitettaisiin, että on olemassa tarkalleen yksi, mutta se ei ole tässä nyt relevantti. Tavallisella kvanttorilla on duaalisuusominaisuus, eli selkeästi, jos mä voin arkikielessäkin sanoa, että kaikilla x pätee väite p, niin selkeästi mä voin sanoa, että ei ole yhtäkään x, jolla se väite p ei pätisi. Ja näin voidaan ilmaista se duaalisesti. Kvanttorit hyötykäytössä näkyvät tässä tapauksessa näin. Tämä on varmasti matematiikan opiskelijoille vanha tuttu trauma-analyysi ykköskurssilta, ainakin minulle. Eli kun puhutaan lukujonon raja-arvosta, niin sen voi ilmaista monella eri tavalla. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, eli tuo alempi ilmaisu kertoo meille sen määritelmän. Ja voin kuvitella sitä ihmistä, joka sanoo, että hän tippui matematiikasta, kun kirjaimet tulivat esille. Ja hänen ilmettään juuri nyt, koska nyt on enää yksi luku esillä. Loput on kirjaimia tai symboleita. Eli hyvää loppua sille ihmiselle. En suosittele tätä kyseistä alaa. Ylinumeroituvuuskvanttori Q kertoo, että on olemassa ylinumeroituva määrä jotain. Ja tosiaan, tangenttina, se lausutaan Q, niin kuin taivaan kappale, eli K-U-U, eikä GU, niin kuin suurin osa tuppaa lausumaan sen. Mitä on täydellisyys? No, siinä on tuo symbolinen ilmaisu, tutkitaan vähän tarkemmin. Eli tässä on completeness. Kyse ei ole jostain ideaalisesta perfektionismista, vaan ihan siis siitä, että päättelysäännöt voivat todistaa tuloksen, jos ja vain jos kaava on tosi kaikissa oletusten malleissa. Tästähän seurasi tosi nopeasti tosi hassu tilanne, jos me voitaisiin todistaa jotain, joka ei ole totta, tai ei todistaa jotain, joka on totta. Ja silloin olisi kyseessä sitten taas incompleteness, epätäydellisyys. Kielen semantiikassa on tosia kaavoja, joilla ei ole todistusta syntaksin pohjalta. Tunnetuimmat ja vaikutusvaltaisimmat täydellisyys- ja epätäydellisyystodistukset ovat Kurt Gödelin 1930-luvulla tekemät todistukset, jotka tehtiin vastauksena David Hilbertin matemaattisiin konjektuureihin. Tästä voi katsoa lisää. Tästä on Veritasiumiltakin video ja tällaista. Perusideana siis se, että ei voida olettaa, että mikään matematiikan todistusjärjestelmä voi helposti sisältää kaikki todistukset, jota me siltä halutaan. Eli usein sinne jää jotain välejä, ellei me muokata sitä todistusjärjestelmää tai jollain tavalla prosessoida sitä eri tavalla. Eli esimerkiksi aritmetiikka oli tämmöinen tilanne Peanon aksioomilla, mutta myöhemmin erilaisella koneistolla osoitettiin sieltä haluttuja tuloksia. Mutta tästä asiasta lisää esimerkiksi Turun yliopistolla logiikan perus- ja jatkokurssit kertovat tästä aiheesta, jossa graduohjaajani Vesa Halava opettaa tästä vieläkin, koska tästä aiheesta on moni matemaatikko helposti sanoo asioita väärin, koska se on aika tarkka ilmaisu. Toivon, että tässä en ole niin tehnyt, mutta joka tapauksessa suosittelen, että jos yhtään kiinnostaa tai on relevanttia, niin katsoo itse näitä asioita vähän syvällisemmin ja syvemmällä. Yleinen suunnitelma. Eli tässä on ensimmäinen puolisko mun gradusta tällä hetkellä. Ja B-esityksen tarkoitus on esittää se suunnitelma. Ja tässä on mitä me ollaan käyty läpi. Eli nämä alkuoletukset ja määritelmät ja kieli LQ. No historiasta me voidaan nopeasti sanoa, että ensimmäisenä 5.7 Mostowski esitti täydellisyyskonjektuurin, eli ehkä tämmöinen lause olisi olemassa. Sitten sieltä tuli Furkenet kompaktisuustodistus, ja siinä välissä taisi olla 6.2 sellaista tilannetta, että mietittiin, että ehkä vain 4 aksioomaa tarvittaisiin, osoittautui myöhemmin todeksi. Watt esitti 6.4 alkuperäisen täydellisyystodistuksen, ja Kaisler paranteli sitä 1970. Ei sitten sen enempää. Täydellisyyden todistuksesta osio on itsessään tämä yleinen suunnitelma, mitä me käydään läpi nytten. Ja loput on tästä kielestä LQ, jossa me käydään kaikki nämä kvanttorin Q-toimintaan, malliteoriaan ja päättelysääntöihin liittyvät ominaisuudet, että me voidaan selvittää, miten se toimii, jotta me voidaan tutkia tätä kieltä siten, että täydellisyystodistus voidaan muodostaa. Sitten käydään läpi täydellisyyden sovelluksia, mutta tässä vaiheessa gradua en ole vielä päässyt siihen vaiheeseen, että me voidaan paljon tästä vielä sanoa,
voin hiukan syventyä tähän enemmän. Semantiikka ja syntaksi. Eli semantiikka liittyy malliteoriaan, syntaksi päättelysääntöihin. Konkreettisesti voidaan ajatella, että nämä on eri sanaisia viittauksia samoihin asioihin. Tarkoitus on siis todistaa, että kun ensimmäisen kertoluvun predikaattilogiikka on L, lisätään ylinumeroituskonttori Q, semantiikka ja syntaksi antavat samat tulokset. Tuo on ehkä vähän karkea ilmaisu, mutta joka tapauksessa. Tätä varten on tietenkin hahmoteltava konttorin Q-toiminta, niin kuin äsken puhuttiin, semantiikka ja syntaksi, ja katsoa, että on yhteensopivia. Ja päälähteenä on toi Geislerin 1970 julkaisema todistus, joka taas perustuu aikaisempiin töihin, joita on tehnyt Watt, Tarski, Furken, Henkin, Slomson et al. Vaikein asia on Geislerin ja Slomsonin mukaan sellaisen mallin rakentamisessa, jossa vain numeroituva määrä alkioita toteuttaa jonkun kaavan, kun siihen kaavajoukkoon sisältyy, että kaavan todistajajoukko on numeroituva. Käytännössä tämä hoidetaan mallilla, joka jättää välistä tiettyjä kaavoja ja rakentamalla standardimalli heikkojen mallien alkeisketjujen unionista. Välistä jättäminen ja standardimallit. Perusideana on se, että edetään jättämällä välistä valittuja kaavoja samalla kun lähestytään standardimalleja siten, että laajennetaan heikkoja malleja niiden alkeisketjuissa ja lopulta otetaan unioni. Ja ajatus on vähän verrattavissa lineaarialgebrassa siihen, että on sisäkkäisiä aliavaruuksia. Eli ei riitä se, että ne sisältyy toisinsa, vaan pitää olla myös se ehto, että on kyseessä aliavaruus. Eli esimerkiksi oriko olisi paikallaan. Tässä tilanteessa on vaan se, että halutaan ristiriidaton mallin laajennus. Eli tehdään alkeislaajennus, sitten tehdään sitä ketju, eli alkeisketju, ja sitten lopuksi otetaan unioni, ja sieltä se lopullinen rakenne tuottaa mitä halutaan. Ja näin ei tarvita kehäpäättelyä, ja siitä edetään sovelluksiin. Mainitaan tässä, että vaikka ei kuulu työhön itsensä, niin yksi mahdollinen sovellus on mittateoriassa se, että rationaaliluvut ovat nollamittaisia reaaleissa. Tuli tämä mieleen siitä, kun Gandhin aikana tutkin fraktaaleja, niin siinä tuli mittateoriaa opiskeltua, ja tämmöinen tuli mieleen. Vitalin joukko 1907, tai taisi olla, on yksi näitä mielenkiintoisia Lebekin mittaan liittyviä todistuksia, että sieltä voi katsoa lisää mielenkiintoista tavaraa. Mutta ihan kanssa siis tämä perustulos, että rationaaliluvut ovat nollamittaisia reaaleissa. Tässä on paljon samanlaisuutta myös siinä, että ajatellaan, että jos mä haluan rakentaa reaaliluvut, niin ne rakennetaan rationaaliluvuista, ja rationaaliluvut on numeroituvia, mutta reaaliluvut eivät. Eli kyse on taas, miten rakennetaan se seuraavan tason rakenne ilman, että tarvitaan kehäpäättelyä. No, tässä on kertaus siitä, mitä äsken on käyty. Ja sitten C-esityksessä on tulokset, mutta tässä on gradun suunnitelma. Ei kai siinä sen enempää. Alkuperäinen esitys pidettiin tosiaan Turun yliopistolla. Silloin sain sen 8 minuuttia mahtumaan, koska oli kiire. Oltiin 2 C-esitystä jo pidetty. Ja minun piti ehtiä siihen 10 minuutin tilaan. Mutta joo.